Täällä on joku menninkästyttö metsässä. Tuo on se soilaa niitten laulaja. Onko se päissään, kun se kaatit? Ei se ole päissään. Minä vuonna se tuli se eka levy? Ja mä muistan, olisiko ollut 2006? Ehkä 2005. Hei, kato. Mitä? Jos se on 2005, niin meillä on aiheessa. Kati Fors oli silloin tango kun. Kyllä. Mikä se tolle tytölle hävii? Ne on niin kauhean nuoria tyyppejä ollut, että niin. Ei se nyt ole ihmekään, jos ne on ollut niin kuin pihalla jo ennen tota juttua, niin sitten Paavo Harjustaan tuli hirveän puhuttu nimi saman tien se ekalevin jälkeen. Joo, eihän siinä mennytkään joku niinku. No se ekalevin jälkeen niin tosi nopeasti, niin nehän kävi keikoillakin monessa paikkaa ja ulkomailla siis. Ja. Niin, eihän nyt Suomessa vieläkään kukaan tiedä niin kuin yleisesti, että mikä on Paavo Harju, mutta niin kuin on kansainvälinen yhtye, orkesteri. Silloinhan mäkin ne puukkasin, että mä olin itse Amerikan kiertueella ja sitten noin pari amerikkalaista kaveri oli käynyt Suomessa keikalla ja Paavoharjo-tyypit oli antanut niille CDR. Ja sitten kun mä menin näiden amerikkalaisten vaan kylää kiertueella, niin ne soitti mulle sitä CDR:ää autossa, kun me oltiin keikkamatkalla. Ja sitten mä olin sellainen, että vau, että tää on ihan tosi hyvää musaa. Ja sitten mä sieltä Amerikasta kirjoitin sähköposti Laurilla, että hei, että tosi hyvä CDR, että julkaistaanko levy Fonalille. Ja sitten se julkaistiin. Joo, sit mä muistan sitä aikaa, kun sä puhuit, ne kaverit oli tulossa käymään sun luokse. Se oli tosi pelottava. Sitten ja sit ne tuli, en mä tiedä, miten iso porukka niitä tuli sun luokse. Niitä tuli varmaan joku 6 tai 7 ja sitten toi 6 tai 7 Paavo Harjulaista. Joo. Johannes laittoi jalat sen pään taakse ja Lauri sai toi noin mitä ne karkit on, ne roskasäkit. Siis ne on löytänyt Savonlinna jostain niin kuin keskustan liepeiltä tämmösen niin kuin laivan, proomin. Joka on hylätty sinne jonnekin vähän niin kuin jätteellä sinne rantaan. Niin. Kato, siellä menee joku venäläinen rahtilaiva nyt. Niitä menee Savonlinnan läpi jatkuvasti. Joo. Saimaalla purjehti. Niin sä oot Savonlinnasta kotosi. No on vähän nuorempaa porukkaa noin Paavo Harjut. Et sä et ole koskaan kuullut Savonlinnan ajoilla näistä tyypeistä. Ei, mut mun pikkuveli tuntee tai tietää nää tyypit jollain tavalla. en mä oo koskaan tavannutkaan näitä ajoilla. Mitä kautta sä oot päätynyt sit tekemään Paavo Harjun kanssa yhteisjutskui? No kyllähän tässä aika merkittävänä osana on tämä Fonal-levyyhtiö. Pauahrion tyypithän otti yhteyttä, että tulisiks mä fiittaan siihen yhteen kappaleeseen. Niin, tyttötanssiin. Mut sä oot itse tehnyt keikkaa siellä Savonlinnassa ja sitten, mikä tähän on tää tuote? Mulla ei ole minkäännäköistä hajua, että siis se on joku, tuote on joku niinku toi noin siis onko se oikea nimi, tuote? On. Siis tuotteen meijeri. Eli siinä on ollut siis ihan keskellä kaupunkia, ihan ydinkeskustassa on ollut vanha meijeri, semmoinen niin kuin vanha tehdastyyppinen kylmä tiilirakennus. Se on purettu nyt vasta ihan pari vuotta sitten Savonlinnasta ja siihen on noussut tilalle semmoiset ihan luksuskerrostalot. Mutta silloin vielä kun mä asuin Savonlinnassa 90-luvun puolivälistä taaksepäin, niin siinä 95 tai jotain semmoista, niin silloin sillä tuotteella
joka oli ollut pitkään niin kuin tyhjillä ja hylättynä, niin siellä sitten tämmöinen kulttuuriporukka rupesi järjestää keikkoja. Muistaakseni sitä ei kestänyt kuin pari kesää. Ja sitten se niin kuin kaatui mahdottomuutensa, koska ei ollut mitään tukiaisia eikä kukaan. Tietenkään. No, Savonlinnassa on muutenkin tämmöinen historia, että ei kaupunki tue mitään, erityisesti mitään nuorisokulttuuria. Joo. Et se menee korkeakulttuurille ne tukirahat ja opera on tietysti iso asia siinä kaupungissa, mutta siellä tuotteella mä kerkesin pari keikkaa, omaakin keikkaa soittaa ja nähdä monia hyviä bändejä. Ne mun keikat oli ihan ensimmäisiä, mitä mä ikinä soitin, niin ne oli joskus silloin 96-97. Omia soolokeikkoja. Kunnes tajusin, että Savonlinna on kyllä niin pieni kaupunki, että muutin aika pian sitten Tampereelle silti. Mutta en mä tosiaan näitä Paavoharju-tyyppejä niinku ole tietänyt. Niinku ainut silloin, kun Fonaali julkaisi ensimmäisen Paavoharju-levyn, niin se huvitti mua hirveästi, että se bändin nimi, koska mä tunsin hyvin läheisesti Paavo Harju-nimisen henkilön. Asuin meidän naapurissa silloin, kun mä olin lapsi. Savonlinnassa. Savonlinnassa.